Oikein mukavaa lauantaita ja mä rupean tekemään ruokaa. Kiva! No niin, ruokana on tänään kalakiusausta eli kirjolohikiusaus. Mä tosti jotain, ottakaas nyt mitä nää on, perunasuikalata. Sinne ei nyt oo sipulia, niin mä ostin tämmösen mikä tää on? 3 sipuli Germani siitä saada. Ja sitten minä saan alennettua hinnan kirjolohta. Täytyy leikata se. No niin, ei muuta kuin tekemään. Tungin jo perunat sinne, nyt mun täytyy leikata näitä, ettei ne palaa sinne uuniin. Nyt meikä tunki sinne suolaa ja valkosipulijauhetta. Joo. No niin, mä sain veisteltyä kaikki siitä suurin piirtein. Siinä se on nyt. Nyt vaan sekoitetaan. Sitten sekoitetaan. Mausteet ja kalat ja perunat sekä. Sitten tunnetaan se sipuliras. Ei kun mikä tää. 3 sipulia. Ei oo muuten maksettu mainos, että ei. Tosta noin vaan. No. Kaikki mahdolliset. Nyt otetaan käsin. Pistetään uuniin. No niin, se on nyt sitä vaille valmis, että mä tunken se uuniin. Ja se saa siellä olla vajaa tunti tai tunti. Mä otan siitä sitten vaikka videon, kun se on valmis. Heippa!